Tänään onkin luvassa tämmönen kokoelma ekstra ja aloitetaan ihan ensimmäisenä Leisuresuit Larrystä. Elikkäs Larry-kokoelma, joka on jostakin vuodelta 1994, sisältää Larryt ykkösestä vitoseen, elikkäs ei itse asiassa kutoseen asti, joka tarkoittaa viittä peliä, syyn varmaan osa saattaa jopa tietääkin. Elikkäs siinä on sen englannin kielellä, ja itse asiassa joo, teknisesti ottaen 6 peliä, koska tässä on myös VGA-versio tästä ekasta Larrystä mukana, tai EGA-versio, miten se nyt sitten haluaa, tässä korostetaan sitä VGA-versiota. Sitten on myös Laffer Utilities, Larry's Big Score ja kaiken näköisiä haastatteluita. Ja sitten on vielä tämä Softporn, joka on semmoinen pieni bonari, tekstiseikkailu. Sierran ainoa julkaisema tekstiseikkailu. Ja Freddy Farkasin näköjään pelattava demo mukana. Katsotaan sitten sisäpuolelle. Noin päin. Vähän häikäisee valo. Käännetään sitä vähän syrjää. No niin, sisällä on manuaali, kansilehtiä näyttäisi olevan ja mutta CD puuttuu, no ei se mitään. Itse asiassa tämä ei kuulu tähän kyseiseen rasiaan. Tämä on Larry Kakkosen vanha manuaali, tai jos kuuluu, niin ihmettelen, tämä on varmaankin kantautunut jostain toisesta askista. Siinä on Larryn tarina nörtistä tämmöiseksi lounge lizardiksi, eli liskoksi. No, ei ehkä oikeaksi liskoksi, mutta tämmöiseksi vähän matelijatyyppiseksi hahmoksi kuitenkin. Ja siellä on näitä valokuvia noista naisista, jotka oli osa kopiosuojausta. Tämmönen aika yksinkertainen. No, siellä on Play with a Friend, aika semmonen selkeä vinkki, että se auttaa ja on hauskaa, kun tekee kaverin kanssa. siellä on yksinkertaisia käskyjä, mitkä on pyörätetty suomen kielelle. Kiss oli muun muassa pusu. No niin, kyllä kyllä. Siellä on Hintlainen numerot ja modemit löytyy, Sierra BBS-numerot. Ja siinä on näköjään jonkinnäköiset alkuohjeet kanssa, että pääsee vähän pikkusen alkuun. Mikähän toi lienee, toi koodi tuolla yläreunassa, sitä ei tiedä kukaan. Larry 2, mun mielestä koko sarjan paras peli, mutta otetaan vähän manuskaa auki ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Tässä on jonkinlaista Al Loven tohtori dissertation, eli onko se nyt sitten väitöskirjaa varten. En tiedä, voi olla vähän tästä huumoria sekin. Siinä on Larryn vähän pohjatietoa. Siellä on tekstiä Parser vs Point and Click. Joo. Jälleen sitten Larry Kakkosen manuskasta näköjään pikkusen otettu klippingiä. Tämähän tää on muutenkin tänne niinku leikekirja tyylinen. VGA-versio Lost Wagesin, eli sen kuvittelee sen kaupungin matkaopasta. Aika paljonkin sellaista. Larrylle kirje. Mielenkiintoista. Sitten on tää Larry Kakkosen manuska. No, se käytiinkin tossa äsken läpi. Tää taitaa mennä jo sit Larry Kolmosen puolelle. Joo, kyllä. Tässähän sit ollaankin, se alkaa sieltä saarelta, mihin kakkonen päättyi. Joo. Larry Kolmonenhan oli tehty tällä Larry Kakkosen kanssa tuolla SCI-enginellä. Vielä kirjoituspohjainen. Sitten kun tuli Larry Nelosen vuoro, niin
No, ei tullut. Hypättiin suoraan vitoseen, koska niin muutkin sarjat oli jo sen verran pitkällä. No, mikä se syy sit onkaan, niin se kuitenkin skipattiin. Tämä manuaali on kyllä enemmän tämmöstä niinku tämmöstä hassuttelua. Aerodork. No niin, tässä hypätään sinne vitoseen jo. Mikä olikin sitten tänne point and click pohjainen. Siellä oli taas jonkinlainen koodi näköjään lento Aerodork Airlines osastoon. Joo. Ei saakeli. Kyllä on kaikenlaista. No sitten täällä on näitä Placepaikohan tän. Joo, tämmönen lehtiparodia. Cold Finger, The Spy Who Gloved Me. Mata Harakiri. Larry Kutonen, joka sitten taas pomppasi, koska nuo aikaisemmat larrythan, niissä oli vähän sellainen niinku edes auttavasti sinne jatkuva juoni, niin tässä Larry Kutosessa sitten hylättiin Patti ja kaikki muutkin, että tämä oli vähän enemmän tällainen niinku tämä oli tällainen niinku yksinkertainen suljettu tarina. Niin kuin tuossa LO sanoo, että palattiin originaaliin. No long autopilot cartoons, no passionate Patty, the political correctness, no involved heavy plot. Eli tämä oli vaan tämmöistä enemmän kuin hauskanpitoa. Oliko se oikea ratkaisu? En tiedä. Mutta Larry Kutonen oli ihan kohtuullisen hyvä peli mielestäni. Ja sitten täällä on tää, mikä tää nyt on, tää pinball flipperi. Ja softpornkin sieltä löytyy. Mielenkiintoisesti tämmöisenä kuriositeettina enemmän. Tämähän ei ollut Loven tekemä. Larry 1 pohjautuu aika pitkälti tähän softporniin. Joo. Siinä oli manuska. Ja sitten tässä on Parser oder Grafische Oberlachten. Saksankielinen versio manuaalista. No, en mä tiedä, mikähän tässä nyt on idea. Niin, tässä muuten mainitaan, että Larry Kolmosen piti alun perin olla niin kuin viimeinen Larry-peli, mutta ja sen takia, joo, tässä sanotaankin, että mitä tehdään Larry Nelosella, niin sanoit, että ei, Larry Nelosta ei tule. Niin siinä lukee. There's never going to be Larry 4. No, ei tullut. Joo. Larry 3 oli kans aivan hyvä peli mielestäni. Okei, mutta siis siinä se CD puuttuu, mutta se nyt on sama tolla kannella. Tähän on siis se CD:n kansi läystäke. En tiedä missä lienee, mutta eiköhän se jossain tallessa on. Larry-kokoelma aivan mielestäni erinomainen. Tämä on varmaan ehkä voisin kuvitella, että aika monen mielestä se kaikkein olennaisin Sierran kokoelmista. Larry. Hyvä. Ja seuraavana Space Quest-kokoelma. Tässä on Space Questit ykkösestä vitoseen plus sitten se VGA-versio. Siinä on Time Rippersista kansi nelosesta toi pieni kuva. Siellä on tää on vuodelta 94 kanssa. Mä luulen, että Sierra julkaisi nämä kaikki silloin samoihin aikoihin. Jostakin syystä kuvat on, no noin on nelosesta molemmat ja toi on ykkösen VGA-versiosta, mutta pääsee siitä nyt vähän kärryllä, että mistä on kyse, voi tosta vähän lähempääkin katsoa. Siinä oli siihen mennessä kaikki julkaistut. Kutonen ehti vielä tulla, mutta se ei sitten kyllä tähän kerinnyt. Eli täällä on kaikkinaan tuo tekstiversio ja VGA-versio Space Quest 1:stä. On kakkonen, kolmonen, nelonen. Ja sitten nimenomaan nelosesta se puhuttu versio, joka on, se on todella erinomainen. Ja Space Quest 5, sitähän ei ikinä puhuttu versio tullut, mutta se on kans kyllä erittäin jees. Se on Dynamics taisi sen kehittää, vaikka siinä ei ollut enää toista näistä alkuperäisistä kehittäjistä mukana. Sitten jonkinlainen videohaastattelu ilmeisesti. Ja siinä on vaatimukset, eli DOS 5 tai
Windows 3.1, 386, 25 MHz ja 4 megaa keskusmuistia. Ja 5 megaa kiintolevytilaakin näille kaikille peleille yhteensä. Aika moista. Katsotaan sisällä. Mitä se on syönyt? No oho! No, tälle ei paljon ole. Herää kysymys, mihin tätä isoa laatikkoa tarvittiin, mutta siihen aikaan pelit nyt tuli tämmöisellä. Täällä ei ole mitään muuta kuin yksinkertaisesti manuaali, tai siis kansilehti muodossa. Jos se varsinainen kansi on jossain tai manuaali tallessa, niin se on sitten hyvässä piilossa. Ken Williamsilta. No siinä näkyy Ken Williamsista se kaikkein olennaisin. Dear Space Quest Customer, a player, one customer. Thank you for buying this. Eli kyllä siitä Ken Williamsin primäärijutu tulee ilmi. Siinä on Scott Murphy ja Mark Crowe, eli two guys from Andromeda, joiden haaste siinä on. Vähän teknologian kehittymisestä puhuu. Vähän lisää haastattelun tynkää tai jonkinlainen artikkeli. Sitten on sisällöt, julkaisuvuodet, mille julkaistua ja niin edespäin, mikä oli silloin kaikkein kehittynein. Asennusohjeita. Parser vs Point and Click jälleen tuossa vaiheessa vieläoli. Tuoreessa muistissa tämä tekstipohjainen. Hiiressä yksi nappi, aika jees. Kaksi ja kolme nappisille hiirelle omat ja joistikille ohjeet. Kukahan pelaa niin kuin joistikilla näitä? No, ehkä joku. Roger Wilco. No, siinä on jonkinnäköinen retrospektiivi näistä. Että mitä tää sarjan Encounter, eli se ykkönen piti sisällään. Joo, ikään kuin tämmönen pohjatarina sille ykköselle. Pienet alkupiohjeet. Vähän ohjeita, tekstikenttää. Warhawk Revenge, eli tämä Space Quest 2, niin se oli kans tehty AG:llä. Tää oli pitkään ihan mun yksi favorittipelejä kaikista seikkailupeleistä. Tässä oli sellaista vähän seikkailun tuntuu enemmän kuin ykkösessä vaikka. Tai no en tiedä, vaikea sanoa. Mutta tässä oli jotenkin, mä tykkäsin tästä fiiliksestä enemmän. Space Quest 3 on ehkä mun mielestä paras Space Questi. Siinä oli SCI-moottori otettu kehiin. Ja nelonen on hyvin lähellä kilpailija. Monen mielestä se on se kaikkein paras, mutta en tiedä, vaikea sanoa. Riippuu vähän minä päivänä kysyy. Nelosessa oli tosiaan hiiri ja näppis, tai siis tarkoitan hiiriohjaus. Ja se oli tosiaan puhuttu ja ihan erinomainen ääninäyttely siinä olikin. Space Quest V:stahan vissiin vähän niin kuin vähätellään usein. Se oli enemmän tämmönen niin kuin The Next Mutation. Tää oli tämmönen niin kuin Star Trek-parodia kaikkein eniten näistä. Että siinä Rogerilla on oma miehistö ja oma alus ja niin edespäin, ja siinä reissaillaan sitten vähän tehtävien perässä. Aivan jees. Space Quest-sarja on aika solidi alusta loppuun, vaikka se ykkönen ja ehkä nyt vielä kakkonenkin on vähän semmosia pikkusen pelaajavihamielisiä. No sitten on näitä kopiosuojauksia Space Quest 1 ja 5, näitä koordinaatteja. Täällä on kaikenlaista. Kloroksi 90210. Tämä on eräs postinumero, minkä 90-luvulla telkkaria katsoneet varmaankin muistaa. No siinä se loputon Saksa. Eipä nyt hirveästi sisältöä tässä, mutta ehkäpä tässä annettiin sisällön puhua puolestaan. Space Quest-sarja on erittäin, erittäin jees. Tämä kokoelma on mulle, tätä on, niin kuin nyt näkyy, niin tätä on tullut paljon rävellettyä. Seuraavana vuorossa Police Quest-kokoelma. The Four Most Wanted, eli tässä on 4 kappaletta Police Questeja, tai teknisesti ottaen 5 jälleen. Ja Darlef Gatesin haastattelu, joka on mun mielestä vähän törkeää, että tuolla on Darlef Gatesin nimi, mutta ihan sama.
Se nyt oli käytännössä tässä vaiheessa pakko. Kuvat on Police Quest 1 VGA-versiosta ja Police Quest 4. You may be tempted to look away. Tässä on tosiaan niin kuin Police Quest 1, 2, niin tosta 1 on tosiaan EGA ja VGA-versiot. Sitten Police Quest 2, 3 ja sitten tämä 4, Daryl F. Gates Open Season. Ja tämä on vuonna 95 julkaistu, oli vuotta myöhemmin kuin nämä muut Police Questit. Täällä lukee, että Retired LA Police Chief Daryl F. Gates and veteran Highway Patrolman Jim Walls earned their badges again by replicating events so incredibly bla bla bla. Eli toisin sanoen, tämä oli Jim Walls, joka aloitti tämän sarjan Ken Williamsin kanssa ja sitten toi Daryl F. Gates jatkoi tätä hetken aikaa. Henkilövalinta oli erittäin, erittäin kiusallinen, koska Los Angelesissa oli nämä hemmätimoiset mellakat tuolloin just ennen tämän henkilön, eli Daryl F. Gatesin eläkkeelle jäämistä, ja se oli aiheutti ristiriitaa, ja kukaan ei oikein ollut kauhean onnessaan siitä, että Daryl F. Gates tuli Sierralle töihin, eli toisin sanoen ristiriitainen hahmo. Ja siihen vaiheessa Jim Walls, joka oli nämä ykkösen, kakkosen ja kolmosen kehittäjä, niin oli siirtynyt toisen työnantajan palvelukseen. En tiedä täsmällistä syytä, miksi lähti Sierralta, mutta näin hän kuitenkin teki. Katsotaan sisälle. Tämä on aika painava rasia verrattuna noihin. Siinä on jotain rasvaisia sormenjälkiä. Katsotaan. No, nyt melko tuhti manuaali verrattuna noihin läystäkkeisiin, mitä noissa aikaisemmissa oli. Jaha, tietokonepeli 4 levyä. Police Quest. Siinä on nämä 4 peliä. Sitten on näköjään SWATti. Mä en ollut tietoinen, että sekin löytyy täältä. En tiedä, ei toi varmaan demokaan ole, kun ei tuossa niin lue. Joo, ja SWATti onkin aika monelle levylle laitettu. Joo, kansi on mäsänä niinku tietenkin. Nää meni aina nää 4 levyn rasiat säpäleiksi. Noin. No. Katsotaanpas sitten. Manuaalista on kaikki lehdykät irronnut, mutta tutkitaan mitä tää on syönyt. No siinä on nyt sitten Daryl F. Gatesin haastattelu. Tää on kyllä jotenkin niinku, no ymmärtäähän sen, että kun Jim Walls ei ollut enää käytettävissä, niin tätä kaveria nyt sitten tungetaan, vaikka sillä ei ole mitään tekemistä näiden kolmen ensimmäisen mun mielestä tärkeimmän pelin kanssa. Joo. Onkohan toi Collection eri rasiasta, koska tässä tosiaan puhutaan, että SWATti tulee vasta ensi syksynä. No, en tiedä. Jos olisi CD-asema, niin voisi tsekkaa. Joo. Mitäs täältä löytyykään? Parseri jälleen. No niin, eli tässä on ilmeisesti sitten tehty niin, että on ihan printattu manuaalit sellaisenaan tänne väliin. Police Quest 1. Joo, tästä tulee kyllä muistoja mieleen. Tämä oli vissi ensimmäinen seikkailupeli, mitä mä koskaan, siis ikipäivänä koskaan elämässäni pelasin. Iskän työpaikalla oli joku asentanut tämän tietokoneelle ja mä vaan kävelin sen poliisiaseman ympäri ja mietin, että kuin siistii. Mä olin ehkä joku 5-vuotias. No sitten onkin näköjään, kappas vaan, Lyttonin kartta. No ei se nyt kauhean iso kaupunki ole. Mutta täällä sitä sitten mentiin vähän GTA-tyyliin. Vähän GTA-tyyliin. Joo, poliisiasemalle tervetulo-ohjeet. Tämähän oli pitkälti just tätä, että Jim Walls halusi niin kuin tätä poliisin elämää mahdollisimman hyvin simuloida. Siinähän mies itse taitaa ollakin peräti virkapuvussaan. Siinä on lähtien niin kuin hygieniasta ja tosiaan, että käy suihkussa joka päivä ja kaikkea semmoista. Taas vähän lähemmäksi. Tätä on vaikea pitää, kun kansi irtoaa.
Ja tämä oli siis tämän pelin niinku idea, että niinku käytännössä ne tilanteet, mitä pelissä tuli vastaan, niin sun piti toimia tämän manuaalin mukaan, koska niinku tässä on, jos sä teet eri lailla, niin todennäköisesti se oli sit siinä. Et esimerkiksi auto pitää tarkistaa ennen liikkeelle lähtöä, tai se hajoaa. Ja sitten pampun käyttöä ja mille puolelle käsiraudat laitetaan ja kaikkea tällaista. Miten alkoholin vaikutuksen alla oleva henkilö tsekataan todella tarkkaa. Radiokooditkin kaikki, kun pelissä tuli radiokoodeja, niin sä pystyt tsekkaamaan, että mitä mikäkin tarkoittaa. Indoctrination, se on jännä. Indoktrinaatiolla itse käsitän vähän jotain muuta, mutta joo, siis tää on tämmönen niinku kevyt versio poliisin niinkun toimintamanuaalista. Siinä on alkuohjeet, miten pääsee hommis liikkeelle. Näissä ei ole ihan läpipeluohjeita. Miten pääset niinku ylipäänsä poliisiasemat liikkeelle, niin se oli aika tarkkaa homma. Siinä on näköjään mainoksia muihin, mitä silloin oli just ilmestynyt. Space Quest 2 ja King's Quest 3 oli tullut ulos. Niin just joo, ja sitten kun täällä oli se pokerivaihe loppupuolella, niin tässä on pokerin kädet. Et kyllä tässä on niinku neuvottu pelaajaa. Ilman tätä manuaalia, siinä on kyllä kusessa. Varsinkin jos on vähemmän ikää eikä osaa englantia. Sitten oli VGA-versio, joka oli käytännössä hyvin sama peli, mutta vaan sillä hiiriohjauksella, jonka takia niin kuin asiat oli ehkä snadisti helpompia siinä mielessä, että sun ei tarvinnut kirjoittaa niitä juttuja ihan samalla. Sitten on näitä pokerikäsiä jälleen kerran. Joo, mutta siellä taas ehkä piti käyttää näitä koodeja sitten, että sai oikeat sakot kirjoitettua, jos en väärin muista. Joo, panssariliivin käyttöä. En tiedä mikä toi lukema tossa on, että kuinka monta poliisia on kuollut virantoimituksessa, mutta varovainen veikkaus, että on se vähän isompi lukema näin niinku 30 vuotta myöhemmin. Kartta löytyy kuitenkin. Joo. No, sit Police Quest 2. Tää oli vähän sinne Miami-vaishenkisempi peli. Ja tässähän Sone olikin sitten jo tää päähenkilö. Ihan ei ollut enää katukyttä, vaan oli siirtynyt niin kuin ihan täyspäiväiseksi etsiväksi ja vielä murharyhmäänkin. Siinä oli näitä rikollisten nimiä, mitä piti kopiosuojauksena käytellä. Victor Sims oli ainakin ykkösessä mielestäni kanssa. Kakkona oli pikkusen armollisempi ehkä, mutta siinä oli semmosia, mä muistan siinä oli aika pahoja tämmösiä kerrasta poikki ongelmia, että jos et sitä aseen, että jos sä joudut käyttää asetta, etkä sen jälkeen huoltanut sitä ja kohdistanut uudestaan, niin kuollut tuli myöhemmin. Ja kyllä se tämänkin lukemalla, niin periaatteessa toivon mukaan niin kuin pelaaja hoksas tehdä sen, mutta tosiaan niin kuin, kyllähän tämä aika harvo, ei nykypeleissä ehkä ihan näin tiukkaa settiä kyllä ole. Joo. Kakkona oli kyllä oikein jees peli. Tykkäsin siitä, että se oli ehkä pikkusen jotenkin rennompi kuin se ykkönen omasta mielestäni. Ja siinä pääsi jopa itse ampumaan. Ykkösessä jos ammuit kerrankin, niin peli loppui muistaakseni siihen missä tahansa kohdassa. Paitsi ihan loppumähinnöissä, mutta se meni mun mielestä niin kuin automaattisesti. Police Quest 3. Se olikin sitten tämmönen pointtaa klikkaa peli. Joo, tässä on jotain haastatteluja. Jim Walshin haastis. Tämän jälkeen tosiaan toi lähti Jim Walsh tuolta Sierralta veke. Ja tosiaan en tiedä täsmälleen, että milloin, tai mikä siinä oli siis se syy.
jälleen kerran näitä operating procedureseita. Ohjeet, että miten näistä vaikeista tilanteista selviää, että pitää vaan tulkita oikein siinä pelissä, kun Sonne on taas niin kuin tämmöinen katukyttä, vaikkakin taitaa olla jonkinlainen niin kuin vanhempi konstaapeli jo, mutta ei ole enää tämmöinen etsivä. Joo. Sitten on näköjään Lyttonin kartta. On tällä kertaa vähän tämmönen niin kuin yksinkertaistettu versio. Walkthrough. Joo. Siinä on jotain puhelinnumeroita. Marie, joka oli Sonnen mielitietty. Nämä oli vähän siis pohjautu aina vähän siihen, että... Ja siinä on Sonny Bonse ja Mary Wilkins niin kuin näyttelijöiden esittämänä. Näissä oli jo vähän se teema vähän toistu, että aina Sonny jahtasi näitä Bainesin perheen jäseniä ja aina ne uhkas Marietta. Ja se oli, että siinä oli vähän tästä henkilökohtaista vendetta. No, mutta sitten siirrytään tänne Daryl F. Gatesin puolelle. Ilmeisesti ei tämä Daryl F. Gates nyt tosiaan, kun sillä nyt ei minkäänlaista pelitaustaa ollut. Sitä, no, eipä ollut kyllä Jim Walshillakaan, mutta tässä oli pitkälti, löytyisiköhän se nimi, kuka tässä oli se varsinainen, muutakin kuin teki tämmöistä niin kuin konsultointia, joka toimi niin kuin varsinaisena tuottajana. Katsotaan, olisiko täällä oikein nimiä, täytyy vähän tutkia. No voi hyvät ihmiset, täällä on kyllä, tää on ihan oikeasti, kun lukisi jotain poliisin toimintaohjeita. Nuuskan käytöstä ja purutupakasta. Individual dignity. Katsotaan. No, sitten oikein Los Angelesin poliisilaitoksen niinku organisaatiokaavio. En mä tiedä. No kai tää jotakuta on ehkä sit kiinnostanut tämmönenkin, että kun haluu pelata peliä, niin haluu myös samalla lukea koko Los Angelesin poliisiaseman organisaation. Tällä lukemalla pääsis varmaan poliisikouluun Amerikassa ihan heittämällä. En mä tiedä, onko siellä mitään muitakaan vaatimuksia. Joo, siis ei varsinaisesti mun mielestä peliin liittyvää edes hirveästi ole tämä. Nyt otetaan vähän pikakelausta. Ei, kyllä tää on tätä samaa kamaa. Mä en muista, olisiko tää ollut jotenkin niinku liittyen tohon kopiosuojaukseen tässä tapauksessa. En tiedä, oho, ja aika paksu opus, mutta varmasti jos niinku poliisiaihe kiinnostaa, niin se on jollekin niinku varmaan erittäin mielenkiintoista, mutta itselle nyt en tiedä, ei hirveästi. Mutta joo, mä epäilen, että tää kotelo on varmaankin jostain toisesta painoksesta, mutta on vaan tänne laitettu. Ihan, siis vathan ei sille ollut enää mitään tekemistä tämän vanhan poliisquestin kanssa. Hirvittävä paksu opus. Poliisquestit oli semmosia, että niissä oli vähän siis se, omasta mielestäni se keskittyminen siihen realismiin oli vähän liian. Kyllä mä olen kaikki pelannut aikanaan läpikin, mutta osan piti käyttää ohjeita ja niissä oli mentiin vähän niin kuin hauskuuden kustannuksella välillä se realismi mun mielestä. Mutta omalta ajaltaan ja oikein niin kuin legendaarinen sarja, ei tästä voi mitään muuta sanoa. Niin kuin nämä questit nyt kaikki oli, niin tämä oli varmaan monen suosikkisarja tämäkin.